omasta puolestani ja myöskin Herran rauhaa teille. Olen oikein odottanut, että pääsen jälleen tilaisuuteen, kun tämä aikakausi on ollut nyt sen kaltaista, että tilaisuuksia ei ole ollut. Viimeksi olen ollut tuolla Härmässä konehallissa pidetyssä tilaisuudessa. Se oli mielenkiintoinen tilaisuus. Sen verran mainitsen, että en ole koskaan ollut niin suuressa hallissa, missä peräseinällä on kaksi valtavaa leikkuupuimuria. Ja siinä sitten siitä eteenpäin kuulijoita tuossa härmäläisessä kylässä oli yllättävän paljon ja nimenomaan juuri niitä kyläläisiäkin, koska tilaisuus ei ollut missään keskustan rukoushuoneessa, vaan tuollaisessa konehallissa. Mutta näin evankelistalle on ollut vähän vaikeata olla vaan aloillaan. Se on vähän samankaltaista, kun metsästyskausi alkaa, niin pidettäisiin nämä ajokoirat vaan aitauksissa. Ja niillä kuitenkin on kova halu lähteä metsälle. Aivan samalla tavalla on itse kokenut, että kun Jumala on antanut terveyttä, niin sitä niin mielellään menisi pitämään tilaisuuksia, mutta nyt on ollut aikaa rauhoittua ja olla sanan ääressä ja tavata muulla tavalla sitten ihmisiä, koska ei se tietysti tämä tehtävä ole sidottu nyt vain johonkin tiettyyn kehykseen, vaan mitä Jumala johdattaa meitä nyt näinäkin hetkinä, ja ne kannattaa kyllä käyttää hyväkseen ja rukoilla oikein, että voisi olla sillä paikalla, että voisi välittää sitä siunausta, minkä itsekin on saanut elämäänsä vastaanottaa. Mutta todellakin iloinen asia, että saamme nyt näin yhdessä olla täällä ja osallistua niin kuin nyt Pyhänkin haluaa johdattaa näitä asioita. Täällä kyselivät jo laulukirjoja, mutta mainitsin, että nyt tänä iltana lauletaan ihan sanoista, jotka heijastetaan tuonne seinälle, ja ihan tuttuja lauluja kyllä ainakin osa on. Ajattelin, että saadaan vapauttaa vähän tätä ilmapiiriä ja karistaa pois kaikkea sellaista, mikä nyt vielä ehkä on mielen päällä niitä arkisiakin asioita, vaikka ollaankin pyhäpäivässä. Laulu, jota eniten varmasti lauletaan, varsinkin niin kuin tämänkaltaisissa tilaisuuksissa ja vapaissa suunnissa, jossa ei nyt pelkästään nämä ylistyskuorot hallitse, niin on laulu Golgatan veressä voima on. Ja siihen me saamme myöskin heijastettua sanoja, ja näin pääsemme mukaan laulamaan. Olen kyllä tavattoman kiitollinen siitä, että olette lähteneet mukaan tähän tilaisuuteen myös, koska koen, että Jumalalla on oma sanansa sanottavana. Voin sanoa, että en ole pitkään aikaan niin paljon ollut tämän Jumalalta saadun sanoman alla ja pureutunut siihen, kuin mitä nyt tätä iltaa ajatellessani. Ja missä ikinä Pyhä Henki saa vaikuttaa, niin siellä koetaan, niin kuin täällä jo mainittiin, että kenenkään ei tarvitse lähteä tyhjänä pois. Mutta nyt Jaakko Viitala, josta täällä jo mainittiin, niin hän on tuolla puikoissa ja laittaa meille tämän laulun, melodian ja sanat seinälle, niin sieltähän ne tulevatkin jo. Voi uudistaa jokaisen, pyhä
Pääsee kiinni, niin sillä on aina sellainen väkevä vaikutus. Niin kuin tiedätte aikaisempien käyntieni perusteella, niin tämä mun palustehtäväni pitää sisällään vahvasti tämän musiikillisen osuuden. Ja se on kyllä ollut suuri siunaus sikäli, että eri puolilla Suomea, kun jatkuvasti olen kiertänyt aina tuohon huhtikuuhun asti, niin useat seurakunnat ovat myöskin järjestäneet johonkin kunnalliskoteihin, palvelutaloihin ja tämän kaltaisiin sellaisia puolen tunnin tilaisuuksia, joissa on jo etukäteen ilmoitettu, että niissä ei voi puhua eikä saarnata, mutta laulaa saa. Ja silloin kun laulut ovat syntyneet yhdestä hengestä, niin se on se sama sanoma kuin julistajat julistavat evankeliumin sanomaa. Ei siinä ole mitään eroa. Hengestä syntyneet laulut ja hengestä syntynyt julistus. Oikeastaan vain ero on siinä, että toisessa on mukana melodia. Minä olen laulan viime aikoina hyvin paljon sellaisen laulukirjan kuin kitarakuorokirjan lauluja. Jotkut, sanotaan minunkin ikäluokkaa olevat, muistavat tuon kirjan ja siitä ovat aikanaan vapaissa suunnissa kuorot laulaneet. Mutta niin kuin monet muutkin kirjat, ne on jo melkeinpä, voi sanoa, että ne on hävinneet kuvioista pois. Niitä ei juurikaan ole. Mutta sain sydämelleni tässä joku vuosi sitten, että nyt pitää tehdä äänite, jotta nämä vanhatkin laulut voivat elää edelleenkin, koska niillä on valtava siunaus. Mä ajattelin, että mä laulan muutaman laulun tänä iltana. Ensimmäinen näistä on tuo Päivittäin mä tahdon kiittää. Nämäkin laulut ovat silloin joskus 30-40-luvulla syntyneitä lauluja. Ja kuinkahan paljon onkaan ihmisiä, jotka ovat näitä lauluja kuunnellessaan ottaneet ne askeleet, joita Jumala on tahtonutkin ihmisen ottaa, jotta hän pääsee sisälle pelastukseen. Päivittäin mä tahdon kiittää.
sydän kieli väräjämpi, sielu täynnä juhlaa on. Laulu silloin minut viepi taivaan ikivaloon. Riemuin laulan halleluja, tahdon kiittää ylistäin. Poissa kussa koi, poikki aamun koi, vapa on. Mä synneistäin. Sinne halajan en koskaan, missä murhe tuska on. Minkä onnen riemun saikaan, pääsin taivaan ilohon. Riemuin laulan halleluja, tahdon kiittää ylistäin. Poissa tuska koi, koitti maailman koi. Vapa on mä synneistäin. Siitä tuli kuluneeksi 50 vuotta, kun Porissa ensimmäisen kerran olin suuressa teltassa kuuntelemassa Jumalan sanaa. En ollut koskaan aikaisemmin missään tällaisessa tilaisuudessa ollut. Ja myöskään kotitausta ei ole sellainen, jossa olisivat olleet nämä asiat esillä. Mutta kiitos Jumalalle yhdessä miestä, joka nyt on vielä täällä ajassa. Hän on 100-vuotias. Sellainen kuin Reino Aho. Ja hän näki nuoren miehen, kun mennään 50 vuotta taaksepäin, voitte ymmärtää, että olen ollut silloin vähän nuorempi. Hän näki yhden nuoren miehen elämän ja tietynlaisen olotilan, joka oli aika rauhaton tuohon aikaan. Ja hän pyysi minua ja Marjattaa, joka on mun puolisoni, tuohon aikaan seurustelimme. Hän pyysi meitä molempia tulemaan tuohon tilaisuuteen, mikä tuossa suuressa teltassa oli. Siellä oli tällaiset maakuntajuhlat. No silloin minä en ymmärtänyt mistään maakuntajuhlista mitään, mutta sellaiset ne kuitenkin olivat. Ja siellä oli hyvin voimakasta julistusta ja kuoron laulua, soololaulua. Ihmettelin, että onpas aika mielenkiintoista, että tämän kaltaistakin voi olla hengellinen tilaisuus. Koska kokemusta ei ollut ainoastakaan mistään aikaisemmasta tilanteesta. No, tuona iltana Jumalan pyhä henki, joka tekee työtä edelleen tänä päivänä. Kiitos Jumalalle. Pyhä henki tekee työtä niin kauan, kunnes pelastettujen täysi luku on tullut sisälle. Ja se on tässä valtava, niin kuin, valtava asia todeta, että me saamme tehdä tätä yhteistyötä, jos me rukoilemme johdatusta ja olemme avoimet pyhälle hengelle. Ties, vaikka sinä, lainausmerkissä Reino, voisit jollekin henkilölle sanoa jotakin hyvää. Jos olet itse saanut maistaa, niin siitähän mielellään sitten toisillekin jakaa. Ja Jumala henki odottaa näitä asioita. Niin, tuolloin näiden laulujen kaikuessa, niin kun minulle julistettiin kaikki synnit anteeksi, sekin oli erikoinen kokemus. Kun polvillani olin siellä jonkun räsymaton päällä, se oli siis sellainen, voisi sanoa, että alttari, jossa oli vanha räsymatto, hiekka kentän päällä ja siinä oli vanha kulunut teltan penkki sen edessä. Siinä kun polvillani olin ja Marjatta oli siinä vieressä, joku minulle täysin vieras mies laskee kätensä minun päälleni ja sanoi, että nuori mies, kaikki sun syntis on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä ja veressä. Siitä se lähti. 50 vuotta. Kiitos Jumalalle. Herra on ollut uskollinen. Jos olisi ollut kysymys vähänkään omista onnistumisista, niin ne olisivat jääneet niin heikoille, että sen perusteella ei tässä laulettaisi. Mutta Herra on auttanut. Oi Golgatan ihana risti, sinä rauhan mun sieluni toit. Olet valoni maailman yössä, minut synnistä pelastaa voit. Onko kenellekään tuttu tällainen laulu? On. No sit laitetaan se kertosäkeistö myöskin tuonne näkyviin, niin pääsette sen kertosäkeistöön mukaan. Se on ihana laulu tämä. Mika Piiparinen, edesmennyt säveltäjä, hän on tähän säveltänyt ja Marjatta Markkanen on
nämä sanat runoilut. Se on tuo alimmainen säkeistö, tämä kertosäkeistö. Alussa velini kanssa sovin, että minä myöskin tässä samalla kun lauletaan, niin kannetaan myöskin kolehti, uhri, rakkauden lahja, millä sitä nyt sitten kukakin aina ilmaisee. Mutta nyt tämän seuraavan laulun aika nyt riemuiten laulaa mun sydämeni, kun synnistä päästä mä voin, niin sen laulun aikana niin me saamme sen, mitä olemme kokeneet hyväksi antaa tänä iltana, niin saamme antaa sen. Otetaan ne rukolaukset. Selvä, sopii. No niin, ja tulkaa mukaan. Nyt lauletaan oikein tällainen reipas 3/4-tahtinen laulu. Niin tässä on sitä sydämen niin kuin oikein riemua. Voi kuvitella, kun suuri kitarakuorokin jossakin suuressa tilaisuudessa laulanut tämä niin kuin ihan sydämensä pohjasta, niin siinä on ollut väreilyä ilmassa. Voima on aina.
sinä saastainen puhtaan sisään. Kun synti ei sydäntä paina, niin laulamme hallelujaa. Sen veri on voimassa tänäänkin vielä, se kaikesta puhtaaksi saa. Ja henki on oppaana taivaan tiellä, siksi laulamme hallelujaa. Sinä vedessä voimaa on aina, sinä saastainen puhtaaksi saa. Kun synti ei sydäntä paina, niin laulamme hallelujaa. Siunattu taivainen lohduttaja, sä orvotkin onnehen vie. Sä uskovain ainainen opettaja, myös heikotkin vahvoiksi tee. Sinä veressä voima on aina, sinä saastainen puhtaaksi saa. Kristuksen ylistämistä siellä hänen edessään. Ihan opetella jo täällä näitä tämänkaltaisia, niin kuin joku käyttää ilmaisua, verilauluja. Sovitussanomaisia lauluja. Olin kerran monta vuotta sitten tuolla Helsingin rautatieaseman pääoven vieressä. Olimme saaneet luvat 3-tuntiseen tilaisuuteen. Äänentoistolaitteet oli mukana. Ja väkeä kulki valtavat määrät siitä ohi. Niin kuin voitte kuvitella, kuinka paljon Helsingin rautatieasemalla väkeä kulkee. Ja oli juuri sellainen päivä, siitä on 4 vuotta aikaa, kun kansanedustajat olivat hakeneet lupakirjansa sieltä eduskunnasta. Sitten tulivat sieltä pois ja odottivat taksia siinä, aivan siinä 2-30 minuutin päässä. Niin tuli aikamoinen pino. Ja minä lauloin näitä lauluja. Ja kovaa, niin se tuli juuri sinne päin. Ja se on mielenkiintoista nähdä, miten eri ihmiset reagoivat, kun on kyseessä evankeliumin julistus. Toiset kuuntelee, toiset on vähän näin, toiset menee katselemaan ihan toiseen suuntaan. Eri tavalla ihmiset reagoivat. Mutta sillä ei ole mitään väliä. Paavali meni Filippiin, niin siellä oli yksi ihminen ensi alkuun. Lyyriä, purppura myyjä. Herra avasi hänen sydämensä vastaanottamaan sanoman. Hän pelastui, perhekunta pelastui. Sitten yksi nainen vapautui, joka oli demonisen voimavallassa siellä kadulla. Ja sen jälkeen tuli vanginvartija usko ja koko perhekunta. Se lähtee aina jossakin liikkeelle. Nyt minä pyytäisin, että Jaakko Viitala, joka on mun työtoverini. Me olemme yhdessä kiertäneet Suomen niemeä. Jumala johdatti meidät yhteen. Ja kun sitten jossain vaiheessa tuli pieni väli,
aikaisemmissa kierroksissa niin Jaakko soittaa minulle ja sanoi, että hän olisi valmis lähtemään uudelleen, että ootko missä tilanteessa. Minä sanoin, että mikä sen ihanampi asia, että on joku mies, joka tekee työt ja minä vain laiskottelen. Hän on hommat kaikki nämä vahvisti laitteet, kaikki mahdolliset kamerat ja nytkin tämä taltioidaan ja jossain vaiheessa Radio Patmoksen kautta se Raamattu tunti tai mun puheeni niin välitetään ulos. Eli Herra on tällä tavalla siunannut meitä. Jaakko asuu tuolla Muuramessa, mutta lähtökohdat ovat siellä Pohjanmaalla. Niin saamme kuulla, mitä hänen sydämelleen Herra on laskenut. No niin, Jumalan rauhaa teille kaikille. On aivan mahtavaa olla täällä teidän kanssanne. Hän on usein täällä puhunut, että niin, tuolla kun reissussa oltu, että niin, täällä on sitten mukava paikka ja tänne on aina mukava tulla. Ja se on tosiaan tuntenut täällä, että niin, täällä on sellainen pyhä hengen läsnäolo ihan. Minulla on ollut tosiaan valtavan suuri etuoikeus olla Hannon avustajana noissa vähän seurakuntavierailujen järjestelyissä. Ja sitten myöskin itse näissä tilaisuuksissa niin vähän hoitelemassa tekniikkaa. Ja Hannulle jää paljon niin kuin enemmän aikaa sitten näihin, kun hän on radiossa ja televisiossa, hänellä on ohjelmia. Ja milloin hän on sitten tuolla jossakin kirjoittelee lehtiä ja mitä muutakin, niin hänelle jää tänne hengelliselle puolelle enemmän aikaa. Minun taustani on sen verran, että elämäntyöni olen tehnyt Jyväskylän ammattikorkeakoulussa. Olen ollut siellä insinööriopiskelijoiden opettajana ja kuulun Jyväskylän helluntaiseurakuntaan. Se on mun hengellinen kotini. Ja tosiaan, niin, mitä me olemme tuolla? Me olemme koko ajan niin kuin kuulleet ja nähneet, mitä ihmeellisimpiä asioita tuolla, mitä Herra on tehnyt. Ihmiset ovat päässeet pahoista riippuvuuksistaan. Siellä on ihmisiä on parantunut syövästä ja monista muista asioista. Näitä olemme nähneet ja kuulleet. Ihmisiä on tullut uskoon, uudistunut, ovat uudistaneet Herran aikaisemmin vähän nyt viilentyneen välin ja uudistaneet sitä. Ja monia muita hyviä asioita olemme kuulleet ja nähneet. Ja sitten tosiaan niin, täällä mä onnittelen oikeastaan teitä uskovaisia. Eli eikö ole suurta olla uskossa tänä päivänä? Se on valtava asia. Siis kun Jumala kuulee meidän rukouksen, minä ainakin tarvitsen monta kertaa päivässä, mä tarvitsen Herraa. Mä ajattelen, Herra, auta nyt aamustakin, mä autan, Herra, anna mulle tänä päivänä voimaa taas ja viisautta ja kaikkia. Ja apua tulee. Ja te olette varmaan kokeneet ihan samoja kaikenlaisia. Eikö ole suurta, kun meillä on elävä Jumala, joka vastaa meidän rukouksiin. Ja joka on tosiaan niin auttaa meitä aina meidän, mitä ongelmia tuleekaan. Tuossakin mulla tuli taas piuhojen kanssa vaikka mitä ongelmia ja Herra auttoi siinä. Kyllä me monta kertaa me siinä vähän huudettiin, että Herra auta taas, että nyt tarvitaan sinun apuasi taas. Ja sitten Jumala on luonut meidät vajavaisiksi henkisesti, hengellisesti ja ruumiillisesti, että me oltaisiin hänestä riippuvaisia, että me turvauduttaisiin häneen. Ja jos me ollaan niin kuin luullaan, että me ollaan täydellisiä, että ei me Jumalaa tarvita, niin tämä ei ole Herran mielen mukaista. Ja sitten tulee jossakin vaiheessa vähän käy sitten tulee semmoisen vähän huonosti. Elämä menee vähän niin kuin pois raiteeltaan. Eli Jumala on tarkoittanut, että me eletään hänen yhteydessään. Siksi on tämä Jumalan sana, ohjekirja meidän elämään. Kyllä minunkin on ainakin valtavasti sääli, se varmaan teitäkin, jotka ovat kääntäneet Jumalalle selkänsä. Kyllä käy valtavasti sääliksi. Kyllä ne yrittää niillä omilla järjen päätelmillään jotakin ratkaista niitä omia asioita ja pieleen menee. Kyllä se Jumalalta tulee se viisaus monenlaisiin asioihin. Kyllä siellä yöllä itketään sitten ja sitä semmoista elämän tyhjyyttä ja kaikkia tällaista. Ei rahaa ei tuo. Monet niin kuin palvelee rahaa ja luulee, että raha tuo semmoisen onnen elämään ja että raha tuo nyt sitten kaiken, mutta ei tuo. Ja sitten monet on tosiaan niin
tänä päivänä monet kysyy, että niin, hei, siis uskosta osaatankin. Monet kysyy, että miten se on mahdollista tuota, niin, että voiko hänkin oikein omissa vaikeuksissaan, voiko minäkin oikein rukoilla Jumalalle jotakin. Niin mehän uskovasti voidaan sanoa, että joo, kyllä. Ja tänä päivänä on hengellinen jano, se on ihan valtava. Monet ihmiset, niin ne ovat tulleet tilaisuuksiin ja ne katsovat videoita, ne katsoo nettiä ja vaikka mitä, niin se katsominen on, ja hengellinen jano, se on ihan valtava tänä päivänä. Ja tämä on suurta asiaa tosiaan, kun saa kuulua Herralle. Ja Jeesus on luvannut antaa meille tulevaisuuden ja toivon ja yltäkylläisen elämän. Ja sen hän antaa todellakin. Ja nyt rukoillaanpa tässä vielä semmoinen omasta asiasta, jos sulla on joku sydämellä joku asia tai sun tuttu on tai sukulainen tai joku lapsesi, lastenlapsi tai joku, niin voit ihan ottaa hänen siinä tai joku sairaus ja viedään nämä kaikki nyt sitten Herran eteen sitten tämä oikein tämmöinen asia. Ja tosiaan niin me voidaan, ja rukoillaan nyt, onko se sitten sairaus, onko se joku riippuvuus, onko se riippuvuukset on aika pahoja tänä päivänä. Niitä on monilla, onko se uskosta osaton tai miten vaan. Ja ihan voi rukoilla sitten tuota hoikia kaikki, mutta voihan rukoilla jopa siitä, että niin vähän paino tippuisi. Aamen. Sitä voi rukoilla. Joo. Ja minä olen esimerkki siitä. 3 kuukautta sitten meidän kuningattarin kanssa, mun vaimon kanssa me rukoiltiin, että niin Herra, kun lääkäri sanoi, että kuule Jaakko, sun pitäisi vähän tuon paino alkaa, niin kun, se pitäisi niin kuin kaksinumeroinen. Mä sanoin, että niin no näinhän se on. Ja sitten me rukoiltiin siinä mun vaimon kanssa sitten, että niin Herra, vaikuta niin, että niin paino tippuu, nyt on terveydellistä syistä vähän paino tippuu ja Herra ottaa sen makean älä pois. Makean himo pois. Herra otti. 10 kiloa lähtenyt tuossa ihan itsestään, että naurattaa vaan kun oikein niin on niin paljon kivempi olo. Ja ihan tosi. Ja nyt me rukoillaan. Olta vähän. Joo, kerro. Täällä on teille jotkut rukousaiheet tässä. Joo. Aha. Elikkä missä on ne jommaskummas korissa? Vai otatko sä ne? Ei, ota vaan. Ai joo. Samasta kannetaan. Niitä ei aleta yksitellen lukemaan, vaan ne otetaan. Aha, no sitten. Joo. No niin, siinä. Kiitos. No niin, mutta joo, tässä on tämmöinen tullut kirjallisen rukousaiheen. No ei tarvitse vaikka lukea. No joo, tässä ei ole kovin montaa. No lue. Vanhimman pojan auton hankkimisen apua ja rukousta, vahvistusta loma-ajan tavoitteiden toteutumisessa. Oikein hyviä rukousaiheita. Ja siinä on, täällä on, jollakin on ihan haima syöpä ja mieli maassa, Jeesus pelastaa ja paranna. Oikein hyvä. Ja me tosiaan kuultiin kahdesta, tuossa kun reissus oltu, niin kahdesta Herra parantunut syövästä. Nämä me viedään myöskin. Ja siunausta Israelin, oi tuo on hyvä kanssa. Rukouspyyntö paremman työilmapiirin puolesta, vähän työilmapiirin on monta kertaa, joo. Jatkuva väsymisen poistumisen alta rakas taivaan Isä. Ja siunataan myöskin sitten lopussa tämä. Joo, näin teemme. Elikkä mä käyn sen. Joo. Sitten vielä on tässä työkaverin jaksamisen puolesta, joo tänä päivänä on paljon tällaista voimia. Hänen uuden kotinsa sähköasian järjestäminen puolesta ja uuden työpaikan löytyminen on tapahtunut korrakaan sisään sinun tahtosi. Jumala näkee kaikki nämä lasteni puolesta ja sitten me lopuksi otetaan tuossa. Kiitos Jeesus siitä, että sä veit ristille kannoit meidän syntimme ja sairautemme. Kiitos tästä. Kiitos Jeesus, sinä elät. Kiitos, sinä olet täälläkin meidän kanssamme. Kiitos siitä, että sä vastaat näihin kaikkiin rukousaiheihin, mitä me täällä luimme, mitä on kirjoitettu, ne on tuotu Herra sinulle. Ja Herra, kiitos, että niin sinä, nyt me tuodaan se henkilö oma itsemme, tuomme nämä kaikki asiat, mitä tässä oli, me tuomme nyt sinun eteesi. Kiitos, jos sinä kosketat parantavalla kädellä, sinä ojennat kätesi, sinä puutut näihin, ihan tuossa oli syöpätilannettakin. Kiitos, jos sinä parannat syövän siitä ja kosketat sitä, ohjaat lääkäreiden käsiä. Kiitos Jeesus, että sinä puutut näihin tilanteisiin ja autat kaikissa näissä asioissa, mitä meillä on. Halleluja. Me tuomme nämä henkilöt myöskin, ketkä nyt tässä Herra sinä laskit sydämellemme, niin me tuomme myöskin sinun eteesi nyt. Ja kiitos Jeesus, että sinä
sinä pelastat sieltä ja sieltä sä vaikutat niihin työpaikka-asioihin ja kaikkeen elämään myöskin. Kiitos, että sinä olet auttanut meillä niin monta kertaa, vastannut niin monta kertaa rukouksiimme. Kiitos Jeesus, että me emme unohda sitä, mitä hyvää sinä olet meille tehnyt. Kiitos, että me saadaan kuulua sinulle. Ja kiitos Jeesus, parempaa on vaan edessäpäin. Ylöstempaus on ihan lähellä. Minä olen täysin vakuutunut, että ylöstempaus tulee ihan lähelle. Ja me uskovat, että näemme Jumalan ohjekirjan perusteella, että nämä ei ole kaukana. Ja Herra, me myöskin... Tässä on tämä uhri. Tämä on uhrattu sinulle, Herra. Nämä kaikki varat on sinulle. Kiitos Jeesus, että sinä kosketat näitä ja viet nämä varat niin siihen, mihin sinä olet tarkoittanutkin ne. Mikä menee parhaiten ja hengellistä puolta ja Herra, sinun valtakuntasi työtä vie parhaiten eteenpäin. Joo. Kiitos Jeesus, että sinä vaikutat niin, että niin, nämä varat nämä on uhrattu sinulle. Herra Jeesus, sinulle ja nämä sinun käyttöösi ja kiitos Jeesus, että sinä ohjaat tätä tällä lailla. Kiitos, että me saadaan kuulua sinulle. Kiitos, että me saadaan olla synnistä ja maasta vapaana. Me saadaan olla tosiaan kuulua sinulle. Ja meillä on yltäkylläinen elämä sinussa. Aamen. Aamen. Kiitos, Jeesus. On siunattua tehdä tällaista yhteistyötä. Niin kuin jo mainitsin, Jaakko soitti minulle viime vuoden puolella, olikohan se alkusyksyä, että voitaisiko lähteä liikenteeseen, että hän ottaa yhteyttä seurakuntiin ja sopii seurakuntien kanssa. Siitä hetkestä ollaan kuljettu ja on mielenkiintoisia tilanteita tullut. Nyt muistui eräskin, kun lähdettiin Kyyjärvelle, niin nähtiin, kun ajoimme tietä, että siellä sivutiellä oli poliisiauto. No, se oli siellä. Ja meillä oli kyllä ihan oikeat nopeusrajoitukset tai nopeudet autossa. Mutta kun jollakaan, niin ei kulunut kovin montaa minuuttia, kun huomattiin, että tämä poliisiauto on meidän auton perässä. Ja ei muuta kuin vilkku päälle ja sivuun. Ja... No, sitten kysyttiin tietysti näitä normaalikysymyksiä, ajokorttia, mitä siinä onkaan. No, Jaakko oli kuskina. Ja Jaakolta oli jäänyt lompakko jonnekin auton johonkin paikkaan ja ei löytänyt sitä ajokorttia. Ja hän nousee ylös ja kävelee, siinä alkaa puhua poliisin kulkaa, että teillä on valtavan siunattu tehtävä täällä yhteiskunnassa. Tiedättekö mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa hengelliseen kokoukseen. Jumala kun on väkevä ja ilmestyy. Ja hän 5 minuuttia puhuu, kun hän etsi sitä korttia ja sitten se loppujen lopuksi löyti. Ja tajuttiin jälleen kerran siinä, että yksinkertaisesti niin näin piti tapahtua. Näin piti tapahtua. Nämä ovat juuri sellaisia tilanteita, joita meidän täytyisi enemmänkin ymmärtää todelliseksi, aidoiksi, Jumalan järjestämiksi tilaisuuksiksi. Me järjestämme näitä puitteellisia tilaisuuksia näin, mutta jo etukäteen suurin piirtein tiedetään, mitä nämä pitää sisällään. Mutta emme tiedä sitä, mitä pitää sisällään ne meidän arjenpäivämme, mitä niihin on tarkoitettu sisältymään. Ja sen tähden niin ollaan vain niin kuin hengelliset silmät auki ja fyysisetkin, että voimme ymmärtää näitä asioita ja ettemme vaan todellakaan ohita sellaista, mihin Jumala on tarkoittanut meidät liittää. Niin, tässä onkin tässä yhteydessä nyt hyvä mainita, ennen kuin vielä yhden laulun laulan ja sitten menemme Jumalan sanaan. Olen saanut erittäin vahvasti sydämelleni ottaa esille tällaisen lastenlehden, jonka nimi on Jees-lehti, entinen hyvä paimen. Meillä, kun olemme jo tässä iässä, niin monilla on lastenlapsia, alakouluikäisenkin. Minullakin niitä nyt on 2 kappaletta, toiset 2 on sitten jo vähän vanhempia, mutta 2 on alakouluikäistä. Ja voi kysyä nyt ihan teiltä, että jos teillä on näitä lasten lapsia, tätä ikäluokkaa olevia, niin käyvätkö he kerhoissa, pyhäkoulussa, missään tämän kaltaisessa? Tosiasia on myöskin se, että monet lapsistamme eivät ole uskossa ja näin ollen myöskään
lasten lapset eivät saa oikeastaan minkäänlaista hengellistä ravintoa mistään. Tämäkin on tosiasia. Mä sain sydämelleni, että näissä tilaisuuksissa, jos olen mukana, niin haluan nostaa tämän lastenlehden, Jees-lehden, esille juuri meitä isoäitejä ja isoisiä varten. Olin yhteydessä tuonne Aikamediaan ja kysyin, että mikä tilanne tänä päivänä on tämän lehden suhteen, tilauskannan suhteen, niin Pekki Mäkilä, mun entinen työtoveri Patmos-lähetyssäätiöstä, joka nyt on päätoimittajana, niin sanoi, että tällä hetkellä 1300 tilausta on. Vuonna 2010 oli 2000. Aivan kuin lapsenteko olisi vallan loppunut. Tosiasia on, että lapsia kyllä on ja lasten lapsia. Mutta jotenkin tämä, mitä Jeesus sanoi, että sallikaa heidän tulla minun tyköni, se on nyt jäänyt vähän johonkin sellaiseen ymmärtämättömyyden tilaan. Ja me oikein tajunneetkaan, että mehän voisimme isoäitinä, isoisinä antaa nyt lapsille tätä lehtiä tilaamalla se heille ja varmistaa, että hyvä muisto jää heillekin, kun saavat lukea tällaista lehteä, jonka kannessa täällä lukee mainoksessa, että lapselle, lasten lapselle tai tutulle lapsiperheelle lasten hengellinen kasvatuslehti. Ja minä heräsin itse tämän asian suhteen. Siinä on meidän kaikkein nuorin Elli-tyttö, nuoremman tyttäremme toinen tytär. Minä tilasin hänelle Jees-lehden. Olen kuullut, että Elli aina heti kun se tulee, niin alkaa lukea sitä. Tämä on 35 euron hintainen lehti. Laita nyt käsi sydämellesi ja mieti, että voisitko, jos sinulla on, niin alakouluikäiselle, niin tilata tämän. Jaakko, joka tuolla sitten palvelee tuolla pöydän äärellä, niin kertoo kyllä, miten tämä tilaus tapahtuu. Ja tällä tavalla voi kylvää jotakin sellaista, mikä on hyvä. Siellä on myöskin sua varten otettu, jolla on lastenlapsia. Tämä on ihan uusin tuota Jees-lehti, syksy 2020. Niin ota mukaan, tämä on ihan ilmainen lehti, ja anna sille sun rakkaalle lapsen lapsellesi tällainen näin. Onko täällä sellaisia ystäviä, joilla on alakouluikäisiä? No niin, teitä on aika monta täällä, joo. Et mä oon saanut tämän sydämelleni, mä teen tätä ihan pyyteettömästi, koska mulla on tietty kyllä sellainen paino tuolla sydämessä, kun olen huomannut, että lapsia viedään ihan johonkin muuhun suuntaan. Kaikki pelit ja vehkeet pitää ihan jotain muuta sisällään kuin hengellistä sanomaa lapsille. Sehän on ihan tosiasia. Että se ei ole iso raha tuo 35 euroa vuodessa, mutta se voi olla merkitä hyvin paljon. Mä ainakin tiedän sen, että Elli muistaa, että pappa on tilannut hänelle tämän Jees-lehden. Sitten mustakin aika jättää niin. Mä olen kuullut näitä kertomuksia monilta, että hänelle tuli silloin, kun oli nuori, hyvä paimenlehti. Muistavat sen vielä vanhoilla päivillä. Minä olen sellainen KP-tööri, tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sellainen, että uskovaraisesti kuljetaan paikkakunnalta toiselle. En kulje palkkioiden perässä, koska niitä ei ole. Sen tähden mä oon pitänyt mukanani myöskin näitä joitakin äänitteitä, joista saa sitten vähän jotakin evankelistakin, joka kulkee. Meitä montaa ei enää ole, ja minäkin olen jo harmaa pää. Tämä koko evankelistan tehtävä virka, se on niin kuin ammuttu alas. Nyt pidetään erittäin paljon opetusseminaareja, niin kauan varmaan kun opetettavat loppuu. Mutta evankelistoja ei ole, joiden tehtävä on voittaa ihmisiä Kristukselle. Jaakon kanssa olemme päättäneet, että kuljetaan niin kauan kuin mahdollista on ja ovia aukeaa. Sen tähden mä oon pitänyt näitä tuotteita esille, tämä mun äänitteeni, joka pitää sisällään näitä lauluja.
Eräs ystävä, jonka kanssa rukoilin tänään, niin hän rukoillessaan sanoi tällaisen ajatuksen siinä, että Herra, anna tämän äänitteen, kun ystävät kuuntelevat sitä, niin anna sen tuoda sellainen virvoitus henkeen. Niin että henki nousee aivan kuin ylös, kun tämä sanoma laulun ja musiikin kautta välittyy heidän sydämiinsä. Ja myöskin hän rukoili, että monet voisivat antaa jollekin ystävälleen tämän kaltaisen äänitteen. Ja vaikka et ostaisikaan yhtään ainoata täältä, niin sanon kuitenkin tämän asian, että älä pidättele näiden asioiden suhteen tällaista sydämestä lähtevää halua jakaa evankeliumin asiaa. Se ei ole montaa lounasta maksat tällainen äänite, mutta se voi vuosikymmenkin jopa siunata. Niitä on saatavana myöskin pankkisiirrolla. Sitten vielä mainitsen tällaisen asian. Mä tänään kävin tuolla Kuvassa ja sanassa. Kuinka monet olette kuulleet Juha Ahviota? No niin, tämä aika lailla viisas veli, jonka kanssa minäkin sain työtä tehdä. Ainakin osan ymmärsin hänen puheestaan. Hän kirjoitti kirjan Koronavirus, globalismi ja pedon merkki. Ja mä viime yönä yönä selasin tätä kirjaa ja lueskelin tiettyjä asioita. Mun täytyy sanoa, että kyllä Juha veli niin on nyt tehnyt sellaisen kirjan kyllä, että tätä otan kyllä mukaan. Ja jos tosiaan niin sinä olet kiinnostunut tällaisesta kirjasta, tämä normaali hinta on 23 euroa plus sitten aina postituskulut päälle. Mutta koska mä hain ne tuolta Kuvasta ja sanasta, niin siellä sanovat, että saat 20 euroon, jos joku on kiinnostunut sen hankkimaan. Ja jos sitten haluat tämän äänitteen, joka on 10 euroa, ja tämän kirjan, niin yhteishinta on 25 euroa. Ja sitten siellä on sulle lahjaksi tällainen päivästä päivään. Tämä on opas rukouksen ja sanan käyttämiseksi kristittyjen elämässä. Ota sieltä mukaasi myöskin, että Jumalan sana tulisi mahdollisimman laajasti tutuksi. Olikohan tässä nyt kaikki? Siellä on myöskin jotakin lahjana saatavaa hartauskirjaa ja äänitettä, puhetta myös pedonmerkistä, että me saa ihan niin kuin kaupan päälle sitten. Mä laulan teille yhden laulun, sopiko? Ja sitten menemme Jumalan sanaan. Tämä laulu on Paavo Virtasen runoilema ja säveltämä Kirkas aamu pian koittaa. Minullekin tämä Paavo oli perin tuttu sieltä samasta maakunnasta kuin mistä itse olen lähtöisin. Taivaisen saaton, näin.
kansansa astun maan kirkkauden. Silloin perille saavun joukko voittajien. Saanko vielä pyytää teitä nousemaan ylös? Luterilaisessa Jumalan palveluksessa on aina uskon tunnustus. Ja kun minä tätä sanaa valmistelin, niin minä ajattelin, että tämä teksti, josta puhun teille, niin on sellainen, joka kannattaa myöskin kaikkien meidän lausua ääneen, sillä kysymys on psalmista 23. Ja jos minä sanon edellä aina virkkeen ja te sanotte sen perässä, minä kyllä olen mukana siinä myöskin teidän kanssanne, niin kaikki menee varmasti ihan hyvin. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viheriäisille niityille hän vie minut lepäämään. Viheriäisille niityille hän vie minut lepäämään. Virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. En minä pelkäisi mitään pahaa. Sillä sinä olet minun kanssani. Sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisten silmien eteen. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Sula hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani. Sula hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani. Ja minä saan asua Herran huoneessa päiveni loppuun asti. Aamen. Olkaa hyvä ja istukaa. Joo, halleluja. Minä sain todellakin tämän sydämelleni, tämän psalmin 23. Oikeastaan jo, sanoisinpa jopa, että 2 viikkoa sitten se alkoi uudelleen ja uudelleen tulla. Tuttu psalmi, ennenkin olen puhunut, mutta se alkoi vaan tuolla mun hengessäni, koko ajan se alkoi siellä aivan kuin velloa. Ja ymmärsin siitä kyllä, että jos jostakin voi päätellä Jumalan johdatusta julistuksen sisältöön nähden, niin kyllä se silloin täytyy näin olla. Ja niinpä tässä olen käyttänyt nyt pari viimeistä päivää tämän psalmin ihmeelliseen sanomaan. Siis ensinnäkin täytyy sanoa, että vaikka kuinka osaisi ulkoa tämän psalmin, niin se on ihan eri asia kuin tuntea tämä hyvä paimen. Tuntea hyvä paimen. Ja sen tähden Daavid tässä myöskin sitä, hän tuo sen esille, kun hän sanoi, että Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän on minun paimeneni. Hän nimenomaan puhuu tätä asiaa Herran edessä, ja sanoisinpa jopa näin, että hän virittää omaa henkeänsä juuri, voisi sanoa, että siihen taivaalliseen ilmapiiriin, mikä on hämmästyttävää sinänsä, että kun hänkin oli vanhan liiton mies, eli noin yli 1000 vuotta ennen Kristuksen syntymää, ja Jumalan henki vaikutti niin voimakkaalla tavalla, että tämä mies, joka sen raadollisen elämän puolesta teki ties mitä hyvänsä, jopa niin, ettei hän voinut edes temppejä rakentaa Herralle, koska hän oli surmannut ihmisiä. Hänen poikansa, Salomo, hänelle annettiin tuo tehtävä. Mutta
tämä ei tehnyt tyhjäksi sitä, etteikö hän päässyt taivaallisiin hengessä. Ja se oli jotakin valtavaa hänen kohdallaan. Itse ajattelin, missä hän mahtoi ollakaan. Oliko hän ehkä jossakin kedolla, oliko hän paimenessa, kun tämä kaikki tapahtui ennen kuin hän sitten Goliatin kaatoi. Olikohan tämä hänen nuoruusvuosiensa kokemusta siellä laajoilla kentillä, missä hän oli niiden määkivien lampaiden keskellä, mutta suorassa yhteydessä elävään Jumalaan. Yhdessä kohtaa nimittäin David sanoi näinkin, että Herra sanoi minun herralleni. Jumala sanoi minun herralleni ja vapahtajalleni. Eli tämä osoittaa juuri, kuinka pyhä henki avasi näitä asioita, jopa voisin todeta näin, että paljon paremmin kuin tänä päivänä monille uskoville. Herra on minun paimeni, ei minulta mitään puutu. Herra vaikuttaa edelleenkin niin, että hänen seurakuntansa keskellä voisi olla näitä paimenia. Efesolaiskirjassa mainitaan, kuinka Jumala antoi apostolit, opettajat, profeetat, evankelistat ja paimenet. Ne ovat, kaikki ovat alipaimenia. Minäkin olen 4 seurakunnassa ollut pastorina ja tässä mielessä olen myöskin ollut paimenena. Kaikki me ollaanpa sitten minkä kaltaisia hyvänsä, jotka on Jumalan kutsumia ja asettamia ja armoittamia, niin ollaan siinä alipaimenen hommissa. Hän antoi nämä seurakuntaan, että seurakunta voisi myöskin rakentua, niin kuin täällä jo alussakin viitattiin, juuri päästä sellaiseen, voisi sanoa, että Jumalan maailmaan sisälle ja siellä, missä on Pyhän Hengen voitelemaa opetusta, niin siellä myöskin ne, jotka ovat vastaanottamassa, voivat siihen päästä. Ja voidaan elää aina niissäkin hetkissä, mikä minun mielestäni on erittäin hyvää, että pieni hurmoskin saattaa joskus olla päällä. Sellainen haltioituminen Jumalan sanasta, että tämä sana, tämä valtaa meidät. Niin monet asiat valtaavat ihmisiä tänä päivänä, mutta se on täysin maallista tasoa olevaa. Joku hieno taidenautinto, oopperat, vastaavan kaltaiset, ne voivat haltioittaa ihmisten sydämiä. Mutta ne jäävät aina tähän, voisi sanoa, maan tasoon, sielun tasoon. Mutta Pyhä Henki menee syvemmälle, tekee eläväksi sitä uskoa, joka on myöskin meidän lahjana annettu. Herra herättää näitä, niin kuin sanotaan Jeremian kirjan 23. ja 4. luku. Hän herättää nämä paimenet. Ja minä herätän heille paimenia. Ja ne kaitsevat heitä. Eivät he enää pelkää, eivätkä säity. Eikä heistä yhtään puutu, sanoo Herra. Jumala herättää paimenet, jotka kaitsevat, kun on Kristus omassa elämässä paimenena, niin silloin voi myöskin aidosti ja oikealla tavalla muita johtaa eteenpäin. Tähän, koska Herran hyvyyteen ja kaikkeen, mitä tämä pitää sisällään. Otan täältä esimerkin vaikka Vanhan liiton puolelta Jaakobin elämästä tulee pieni väläys. Täällä sanotaan, ensimmäisen Mooseksen kirjan 48 lukuja ja 15 näin. Ja hän siunasi Joosefin sanoen, Jumala, jonka kasvojen edessä minun isäni Abraham ja Iisak ovat vaeltaneet. Jumala, joka on minua kainnut syntymästäni hamaan tähän päivään asti. Tämä oli Jaakobin todistus vanhalla iällä omalle pojalle, joka oli aivan kuin kuolleista noussut. Joosefille, jonka hän tapasi elämänsä viimeisinä vuosina Egyptissä. Hän tuo esille Jumalan uskollisuuden. Jumala on kainnut. Jumala on myöskin
ollut isäni Abrahamin kanssa ja Iisakin kanssa. He ovat vaeltaneet Jumalan yhteydessä. Kainut syntymästä saakka. Minusta siinä on jotakin sellaista, voi sanoa, että jotakin sellaista avaavaa ja avartavaa, että jo voin sanoa, että elämän alusta lähtien Jumalan tahto on johdattaa ja vaikuttaa. Ja ennen uskoon tuloammekin voimme olla varmat siitä, että Jumalan käsi on ollut siellä takana ohjaamassa, vaikuttamassa siihen, että eräänä päivänä on tullut se hetki, jolloin on saanut Herran edessä tehdä parannusta ja saanut kokea sen anteeksiantamuksen voiman. Hän on uskollinen suvusta sukuun. Niin kuin täällä mainitsin juuri tuosta lastenlehdestäkin, niin kuinka tärkeää on, että meidän lapsemme ja lastemme lapset tulisivat myöskin osallisiksi, elleivät ole tästä samasta elämästä. Jumalalla ei ole lapsen lapsia. Mutta Jumala armosta pelastaa. Hän pelastaa armosta niitä, jotka on hänen eteensä tuotu. Ja monen kohdalla tämä on tapahtunut sen jälkeen, kun itse uskovat vanhemmat tai isovanhemmat ovat siirtyneet täältä ajasta pois. Voi olla, että meidän silmämme ei pääse näkemään sitä, mitä jälkipolvemme elämä pitää sisällään. Mutta me saamme myöskin uskoa ja luottaa siihen, että Jumala, hän tulee pysäyttämään, hän tulee vastaamaan ja ojentamaan kättänsä, niin kuin kävi Saulus Tarsolaisen kohdalla. Äidin kohdusta lähtien Jumala oli hänenkin elämänsä nähnyt ja sitten armonsa kautta erotti siihen, kun hän uskoon tuli, siihen varsinaiseen tehtävään. Kiitos Jumalalle. Herra kaitsee. Kun ajattelemme omaakin vapahtajaamme, meidän yhteistä Kristusta, niin kun hän sanoo, minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Siis Kristuksen työ tänä päivänä meidän kohdallamme. Onko se mennyt eteenpäin siinä kokemuksessa, että anteeksi antamus, Jumalan armo ja kaikki tähän liittyvä on kasvanut meidän elämässämme. Yleensähän se on niin, että kun ihminen tulee uskoon, niin silloin hänellä on tämä väkevä ensirakkauden kokemus. Tietysti on niitä, jotka ovat lapset saakka olleet ja heillä ei ole mitään erityisiä kokemuksia asian suhteen, mutta se ei tee tyhjäksi Pyhän Hengen vaikutusta ja johdatusta niin, että tällainenkin henkilö pääsee yhä selvemmin ja kirkkaammin ymmärtämään, että vain Jumalan armosta ja vain tässä elämässä, jossa palvellaan Kristusta ja halutaan seurata häntä koko sydämestä, niin siinä voidaan saada kokea myöskin Pyhän Hengen valaisevan vaikutuksen kautta, että minäkin tarvitsen, vaikka olisin kuinka lapsesta saakka ollut näissä kuvioissa mukana, minäkin tarvitsen yhtä lailla Kristusta vapahtajanani. Mutta sitten todellakin me, jotka olemme tulleet niin kutsutusti maailmasta uskoon, ja se on ollut väkevää kokemusta, niin kuin joitakin mun ystäviäni, jotka ovat yhdellä kokeneet Pyhän Hengen täyteen niin, että edesmennyt veli, niin hän sanoi, että 3 päivää hän ei pystynyt puhumaan muuta kuin kielillä. 3 päivää! Ja tuo satakuntalainen jämerä kaveri, niin ei kyllä mitään turhia puhellut. Kokemus oli niin väkevä hänen kohdallaan. 3 päivää! Ja toinen kaveri, vähän samanlainen, jolla meni niin tämä Jumalan hengen vaikutus syvälle, että hänen vaimonsakin jo ajatteli, että onko se ihan seonnuttu mies. Puhu vaan kielillä. Joillekin tämä tuntuu vähän ehkä oudolta, en tiedä, oletko koskaan tämän kaltaista kuullut, mutta näin voi tapahtua. Tietty tämän kaltainen, voisi sanoa, että hengen valtaama elämä tuottaa myöskin sellaista hurmosta, joka ei ole järjettömyyttä. Mutta jossa koetaan, niin kuin apostolit muinoin, kuinka
Henki täyttää ja silloin alkaa ylistys elävän Jumalan puoleen. Silloin pyydetään Herra, ojena kätesi. Siinä hengessä ja voimassa. Kiitos Jumalalle. Tämän kaltaista rakkautta enenevässä määrin tänä päivänä pitäisi olla. Minä ymmärtäisin näin, että Kristus sitä haluaa jokaisen kohdalla, joka on uskoon tullut ja saanut kokea ensin rakkautta, ettei se väljähtyisi. Ja siihen tarvitaan hyvin paljon myöskin kilvoitusta ja pyhitystä. Pyhityselämää. Koska viimeksi olet ajatellut sitä tai kuullut raamattutunteja. Kerrotaan siitä yhdestä miestä, joka sinne kirjakauppaan meni ja kyseli vähän pyhityskirjallisuuden perään. Kirjakauppias kävi hyllyt läpi, sanoi, että ei löydy yhtään pyhitysaiheista, mutta käytännön kristillisyyttä on vielä vähän jäljellä. Jos mitä Kristus haluaa meidän vapahtamme, niin sitä, että hänen omat lapsensa pyhittäytyvät tässä pimeässä maailman ajassa. Silloin pyhä henkikin pääsee ihan eri tavalla vaikuttamaan meidän sydämissämme ja ihmisten elämässä. Ja vähemmän on niitä omia mielipiteitä asioista. Tänä päivänä muuten aika suuret joukot niin kirjoittaa niin kuin omaa henkilökohtaista raamattua, joka on täynnä vain omia mielipiteitä. Se on erittäin ikävä asia todeta, kuinka pinnalliseksi tämä on mennyt ja myöskin jopa katson, että epäkunnioittavaksi elävää Jumalaa ja hänen sanansa kohtaan. Minun mielestäni on näin ja minun mielestäni on näin. Se estää pyhän hengen työn ja eteenpäin menemisen. Saako pyhä henki uudistaa meitä, ei vain yhdessä kokouksessa, vaan että se voi olla sellainen jatkuva uudistuksen vaikutus meidän mielessämme. Silloin myöskin sanoisin näin, rakkaus Kristukseen, se lisääntyy lisääntymistään. Hinta tästä on kyllä maksettava. Se ei tule helpolla. Se vaatii itsensä kieltämistä monissa asioissa. Mutta mitä hyvänsä Herra antaa, niin se on parasta, vaikka maailman tarjoaa, taikka luonnollinenkin elämä, mitä hyvänsä, niin se, mitä Jumala antaa, on kaikkein parhainta. Se ratkaisee tämän elämän ja yltäkylläisyyden. Tässä toisessa jakeessa sanotaan, viherjäisille niityille hän minut vie lepäämään, virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Tämä on aivan kuin sellaista profeetiaa. Mekin äsken me profeetoimme äsken Jumalan sanan kautta. Vihreillä niityillä hän vie minut lepäämään. Tämä saa olla minunkin suustani ulos tulevaa ja sydämestä lähtevää julistusta Herrasta, joka tahtoo viedä näille niityille virvoitten tykö. Mitä ne hänen kohdallaan sitten merkitsivät? Oliko hänellä mielessään enkenin lähteet? Sinä, joka olet Israelissa käynyt ja siellä, niin kuin siellä Masaran alueella, niin siellä on ne enkedin ne lähteet. Siis kylmää vettä 30-40 asteen lämmössä. Isot sellaiset lähteet, jotka pulppua ja jotkut, no ei siellä paljon taida muita käydä, mutta suomalaisia avatoimareita kyllä uskaltaa mennä sinne. On se niin kylmää vettä, ei minusta ollut, kun olin siellä. Ehkä hän koki juuri tällä tavalla, siis nämä sanat, jotka on tuollaista runollista ilmaisua, niin ne varmaan pitävät sisällään joku konkretian, minkä pohjalta hän juuri tätä tunnustusta antaa, kun hän sattui olemaan nyt, tämä David oli nimittäin nyt, tämä duuripuoli oli nyt vaikuttamassa. Duuri, tiedätte musiikissakin on duuri ja molli. Jos ollaan oikein mollissa, niin siellä ihan on erilaiset niin kuin virtaukset sitten elämässä, mutta sitten kun välillä pääsee niin kuin duuripuolelle, niin siellä aletaankin laulaa, että siinä veressä voima on aina, eikä anteeksi pyydellä. Kiitos Jumalalle. Niin, vihreille niityille hän vie minut lepäämään. Eräs veli, joka harrastaa golfia, niin käytti tätä perusteluna niin kuin golfin harrastukselle, että vihreille niityille.
Tässä on jotain sellaista, josta mä voisin sanoa, että ei mitään suorituskeskeisyyttä. Ei mitään sellaista puristamista. Niin kuin joskus tuntuu, että mullekin aina lähettelee aika ajoin, niin mä en tiedä mistä tämä on, joka lähettää, niin se on varmaan 4-5 vuoden aikana lähettänyt kerran kuukausi sellaista tekstiä, että valtavat taistelut suvun puolesta muista. Mä oon ajatellut, että kuinkahan ryppyinen otsa mahtaa olla ystävällä, joka noin koko ajan puristaa ja puristaa. Kyllä joskus näitäkin tilanteita tulee, mutta se, että kyllä on tärkeää päästä myöskin lepäämään. Kun Johannes Kastaja oli surmattu, niin tuli sellainen hetki Jeesuksen ja opetuslasten kohdalle, että Jeesus sanoi heille, että tulkaa yksinäisyyteen aution paikkaan ja levähtäkää vähän. Sillä tulijoita ja menijöitä oli paljon ja heillä ei ollut aikaa syödäkään. Virvoittavat vedet, pyhän hengen väkevä toiminta edelleenkin. Se on todellisuutta. Jos puhutaan alkuseurakunnasta, niin saako se olla edelleenkin tietynlainen esimerkki meille? Se ja seurakunnan elämä. Siellä mainitaan apostolien teoissa, niin oli nyt seurakunnalla koko Juudeassa ja Galileassa ja Samariassa rauha, ja se lisääntyi pyhän hengen virvoittavasta vaikutuksesta. Ja kaikki tämä tapahtui sen jälkeen, kun Saulus oli uskoon tullut. Nyt oli niin kuin vainon henki pois. Nyt oli aika niin kuin vastaan ottaa sitä virvoitusta Juudeassakin, jossa kaikkein pahin oli tämä vaino heitä kohtaan. Niin Juudeassa he saivat kokea, kuinka myöskin seurakunta lisääntyi pyhän hengen virvoittavasta vaikutuksesta. Ei ole mitään muita, vaikka konsteja yritettäisiin kuinka paljon. Vain Jumalan henki saa aidon tällaisen kokemuksen aikaan. Ja voisiko sanoa, että ei vain kokemusta, vaan tarttuu ihmisen elämään, vaikuttaa jotain tämän kaltaista. Ja mitä enemmän tämän kaltaista vaikutusta on, niin kyllä minusta on ihana kohdata aina sellaisia ihmisiä, joilla virtaa. Joilla virtaa siis pyhä henki, niin kuin Jeesus sanoi, että Samarian naisellekin hän mainitsi siitä juuri, kuinka se vesi, jota hän antaa, niin se muuttuu ihan kaikki sen elämän lähteeksi. Ja se lähde pulppuaa. Sille annetaan oikeutus. Lähteen voi myöskin sulkea oma sielu, maailma. Jopa sellaiset asiat, jotka eivät ole Jumalan hengelle mieleen. Ihmisen itsekin pitkälti tietää kyllä, mikä on sopiva ja mikä ei. Niin ne voivat olla vaikuttamassa, siis tukkiutuvat ja nyt menee sanatkin jo sekaisin, mutta ne tukkii sitä lähdettä, joka on tarkoitettu juuri virtaamaan. Ja tähän yhteyteen haluaisin vielä lukea täältä Hesekielen kirjasta, josta sanotaan, hyvillä ruokamailla minä niitä kaitsen, ja Israelin korkeilla vuorilla on niillä oleva laitumensa, sillä ne saavat levätä hyvällä laitumella, ja lihava ruokamaa niillä on oleva Israelin vuorilla. Siis Hesekiel profeetta niin julistaa tämän kaltaista, kohdentaen ensinnäkin sen Israeliin. Mutta jos tämä on Israeliin kohdistettua, niin se saa olla esikuvallista myöskin meille siitä, kuinka Herra kaitsee hyvillä ruokamailla. Teilläkin on tässä seurakuntayhteydessä, niin teillä on myöskin täällä vanhimpia, joita voidaan kutsua kaitsijoiksi. He ovat paimenia. Ja niin kuin Raamattu osoittaa, että kun Jumala oman seurakuntansa synnyttää, niin hän haluaa siitä pitää huolta. Ja mitä enemmän Kristuksen mieli saa vaikuttaa vastuunkanteen elämässä, niin silloin myöskin lauma voi parhaalla mahdollisella tavalla.
Mainitaan korkeista vuorista. Tiedättekö, mistä ne löytyvät? Tämän kirjan sivulta löytyvät korkeat vuoret. Voi kiivetä aivan ylös saakka ja katsella Jumalan tähti taivasta, sinitaivasta. Jumala jo nostaa niin kuin kotkan. He kohoavat siivillään kuin kotkat. Näitä tämän kaltaisia kuvia nyt tänä iltana haluan välittää sinulle. Kyllä siellä puhutaan myöskin kanoista ja kukoista. Tiedättehän minkälaisia ne on. Ei, vaikka kuinka yrittävät siivilleen, niin se on kyllä se kanan lento on lyhyt. Ja eipä ne juuri etsikään muuta kuin sieltä maasta niitä matoja ja niillä on pää alaspäin. Nokka alaspäin. Herra haluaisi rohkaista sinua ymmärtämään, että on korkeat vuoret ja sitten vielä mainittiin tuo lihava ruokamaa. Kaiken kattava apostolin opetus, Jumalan sana, Uuden testamentin kirjoitukset, ne ovat juuri sitä lihavaa ruokamaata, jota yritetään aina vääntää ja kääntää, niin kuin tällainen yksinkertainen lukeminen ja sen ymmärtäminen ei riittäisi. On pitkälle menty välillä näissä teologioissa, kun välillä tuntuu siltä, että joskus niiden tarkoitus on vain niin kuin kumota joitakin semmoisia perustotuuksia. Mä oon iloinen siitä kyllä, että tämäkin tämä Juha Ahvio, hän on siis yliopistodosentti, teologian tohtori ja sitten nykyisin tuolla Patmos Lähetyssäätiössä, niin hän on sen raamatullisen säätiön tutkimusjohtaja. Niin, vaikka sanoinkin tuossa vähän kevennetysti, että minäkin puolet suurin piirtein olen ymmärtänyt hänen puheistaan, niin kyllä mun täytyy sanoa, että niin paljon kuin me neljä oltiin keskenämme, Pasi Turunen ja Petri Mäkilä, Juha ja minä, niin kyllä hänet voisi koska hyvänsä ottaa tänne julistajaksi ja rinnalleni pyytää häntä todistamaan. Hän on kyllä niin väkevästi kristuskeskeinen, sovituskeskeinen. Jos sitten meillä vähän opillisesti nyt pikkasen, niin kuin jotkut asiat ovat vastakkain, niin ne ovat vaan lillukan varsia. Lihava ruokamaa, apostolin opetus, kiitos Jumalalle. Ja sitten, kun ajattelen tätä, mihinkä Herra johdattaa, niin loppuhan on siinä, että sillä karitsa, joka on valtaistumen keskellä, on kaitseva heitä ja johdattava heidät elämän vetten lähteille. Ja Jumala on pyyhkivä pois kaikki heidän kyyneleensä. Tämän tähden on edessä parempaa. Niin kuin Billy Graham sanoi aikanaan, kun häneltä kysyttiin, että miten hän näkee tämän maailman tilanteen, niin Graham sanoi, että hän on optimistinen. Minkä tähden te voitte olla optimistinen, kun tapahtuu niin ikäviä asioita? Niin Graham sanoi, että minä olen lukenut tämän Raamatun viimeisen luvun. Ilmestyskirja. Lue sieltä viimeinen sivu. Viimeinen luku. Niin näet, mikä on tulevaisuus. Se on meillä itse kullakin Kristuksen omilla. Kiitos Jumalalle. Hän virvoittaa minun sieluni, sanoi jae 3. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Sillä minä virvoitan nääntyneen sielun ja jokaisen nääntyvän sielun. Anteeksi, sillä minä virvoitan väsyneen sielun ja jokaisen nääntyvän sielun minä ravitsen. Jumalalla on tämä, voisi sanoa, että hyvin tarkka instrumentti, jolla hän näkee omien lastensa elämän tilanteen. Pyhä Henki tietää kaikkialla, mitä tapahtuu. Kun edes mennyt eräs amerikkalainen saarnamies, joka kirjoitti tuon kirjan Enkelit puhuivat minulle, niin häneltä kysyttiin sitten, että mitenkä Jumala nyt näitä käskyjänsä antaa, jotta enkelit lähtevät liikkeelle ja ilmestyvät eri tilanteissa, missä heidän tulee ilmestyä. Niin tämä hänelle ilmestynyt enkeli sanoi, Pyhä Henki, joka on kaikkialla, antaa ne käskyt enkeleille. Pyhä Henki, Jumala,
tietää, mitä kaikkialla maailmassa tapahtuu, kuka missäkin on eri tilanteissa, Jumalan omatkin. Hän on kuin komentokeskuksesta tämän käskyn antava Jumala. Ja näin monta kertaa saadaan kokea myöskin, kuinka sitten Herra auttaa. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Minä virvoitan väsyneen sielun ja jokaisen nääntyvän sielun minä ravitsen. Mitä kaikkea joudummekaan läpi käymään, mikä on näännyttänyt meidän elämää, sairaus, joiden kohdalla erittäin raskas avioliitto, raskauttava työ, ihmissuhteet. Minä uskon, ettei täällä ole ketään sellaista, joka voisi sanoa tänä iltana, että minä kyllä olen selvinnyt niin, ettei ole mitään ollut tuo kaltaista elämässä. Kun katselen teitä, niin huomaan, että olette samaa ikäpolvea kuin minäkin olen. Ja tähän näihin vuosiin kätkeytyy hyvin paljon monenlaista. Mutta kiitos Jumalalle. Tässä on koko ajan rinnalla kulkee juuri tämä Herran ilmoitus. Minä virvoitan. Jokaisen nääntyvän sielun minä ravitsen. Herra tietää kaiken. Silloin kun meidän henkimme laskeutuu liian alas, niin silloin meidän mielemme alkaa synnyttämään myöskin ajatuksia, että kuuleekohan se Jumala? Voisikohan vielä antaa syntini anteeksi? Me käperrymme itsemme, pyörimme, niin kuin sanotaan, oman napamme ympärillä, emme pääse näkemään sitä, mitä täältä tulee esille, Jumalan uskollisuuden lupaukset. Kiitos Jumalalle. Minä katson tuosta yhden asian jo. On erittäin tärkeää, että Jumalan sana saa valaista meitä. Niin kuin eräs amerikkalaisen pastorin puoliso, joka sairastui syöpään. Niin hän ei antanut tämän tiedon vaikuttaa hänen elämänsä niin, että olisi mennyt ihan monttuun. Vaan tiedättekö, mitä hän teki? Hän alkoi etsimään Raamatusta sellaisia asioita, jotka vakuuttivat Jumalan uskollisuudesta. Jotka vakuuttivat, että Herra on väkevä Jumala, joka auttaa. Hän myöskin keräsi niitä kohtia, missä sanotaan, kuinka Herra parantaa. Ja tämä on sitä oikeaa aivopesua. Psyykkausta, niin kuin urheilijalta psyykataan suorituksiin ja näin poispäin. Tämä on sitä psyykkausta, mitä suomalaiset aika lailla jäykät luonteet tarvitsemme. Helpommin mennään negatiiviselle puolelle kuin sille puolelle, että missä Jumala saa julistaa meille sellaista, mikä auttaa meidän mielialamme. Vaikkei tapahtuisikaan juuri sitä, mitä itse haluaa ja tahtoo, niin se vaikuttaa meidän mielessämme. Taas se negatiivinen puoli, se on niin lähellä lihaa ja verta, että se hyppää heti sieltä esille. Ja helposti tahtoo niin kuin masentaa ihmisen näkemästä sitä, mitä Jumala on meitä varten varannut. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Sinä olet minun kanssani. Se oikeastaan ratkaisee kaiken meidän elämästämme. Sinä olet minun kanssani. Uskotko, että Herra on sinunkin kanssa? Silloin ei ole todellista hätää. Se on niin, että meidät on kätketty täydellisesti siihen täydellisesti Kristukseen. Ja sen kautta myöskin Jumala huomioi meitä. Olemme aivan kuin täysturva vakuutettuja, niin kuin erään ystäväni saarnamiehen isä, niin uskoon tulonsa jälkeen kertoi eräälle vakuutusmiehelle, joka hänelle tarjosi ajallisia hyviä vakuutuksia. Mutta tämä sanoi, että tämä usko on tullut veli, että hänet on vakuutettu ja oikein, siis voisi sanoa, että ihan niin kuin koko elämä ja myöskin ikuisuus. Tämä ei ymmärtänyt ollenkaan tämä vakuutus, mistä tuo puhuu. Mutta oli niin kiinnostunut tietämään, että mikä se vakuutusyhtiön nimi on. Tämä veli sanoi, että kuule, se on Golgata-niminen vakuutusyhtiö. Golgata-niminen vakuutusyhtiö.
Halleluja, vaikka minä vaeltaisin pimeässä lapsussa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Mitä Jeesus sanoi? Minä olen teidän kanssanne. Joka päivä, aina maailman loppuun saakka. Halleluja. Nämä on juuri sitä profetian sanaa, jota tulisi paljon viljellä. Profetia ei ole vaan sitä, että joku tulee tänne näin ja alkaa joko korkeassa äänilaisessa tai matalammassa tuomaan jotakin esille. Vaan tämä on sitä, mikä on 100-prosenttisesti Jumalan sanaa. Sitten Jumala käyttää myöskin näitä hänen kutsumia profeettoja. Ja vaikka kaikissa on astian maku, niin silti ne antavat myöskin tiettynä aikoina ja tiettyyn tilanteeseen sille, jolle se on tarkoitettu, niin suurenkin lohdutuksen avulla. En monta kertaa elämässäni ole kokenut tätä, mutta olen jonkun kerran. Ja se on ollut kyllä ihmeellistä kokea, että mitä sanoma, jonka Herra antaa, voi saada aikaan ihmisen elämässä, joka on ajatellut, että kukaan ei tiedä minun asioistani, ei tiedä eikä näe minun tuskaani. Sitten Jumalan Herran sydämeltä tuli sellainen lohduttava, rakkaudellinen viesti. Ja saa nähdä, kuinka Pyhä Henki murtaa ihmisen ja hän alkaa niin kuin Herran edessä kokemaan juuri, kuinka hänen sisäistä maailmaa vapautetaan ja annetaan kyyneltenkin keskellä sellaista uutta ihmeellistä toivoa ja tulevaisuuden positiivista näkemystä. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä, minun maljani on ylitsevuotavainen. Ajattelepa tuotakin tilannetta, kun tämä nuori paimenpoika kohtaa tuon valtavan jättiläisen, 3,5 metrinen lähestulkoon oli. Hän oli niin täytetty sillä hengellä, että hän ei kavahtanut niin kuin muut tuota jättiläistä, vaan hän toi selvästi esille, että sinä tuut minua vastaan nyt peitsen keihään voimalla, mutta minä tulen sinua vastaan Herran Sebaotin nimessä, jota sinä olet häväissyt. Pyhässä hengessä täytettynä voimme kohdata edelleenkin Goljatteja. Elämässämme vastaan tulevia Goljatteja, jotka pitävät kauheita meteliä ja uhoavat ja pelottavat. Se voi olla mikä hyvänsä se asia. Saatana tietää meidän elämämme tilanteet ja näkee myöskin ihmisen tilan, mikä hänen hengellen tilansa ja voimansa on. Ja se pyrkii pelottelemaan monellakin tavalla. Se voi olla vaikka myrsky, niin kuin opetuslapset kokivat siellä järvellä. Mutta siinäkin tilanteessa Herra ilmestyi. Ja he saivat kokea yhden tärkeän opetuksen elämässään. Että ei ole myrskyä, mikä se lieneekään elämässä, jota ei Herra tiedä ja johon hän ei halua astua mukaan. Vaikka kuka sanoisi mitään hyvänsä minulle, että näin on käynyt, ei ole mitään tapahtunut ja niin edelleen, tässä on tulos, niin se ei tee tyhjäksi Herran uskollisesta mukanaoloa. Paavalikin mainitsi siitä, että jos hän kuolee, niin hän kuolee Herrassa. Erästä Herran todistajaa kadulla uhkasi eräs mies pyssyn kanssa ja sanoi, että sinä lähdet täältä. Niin tuo mies oli sanonut hänelle, että kyllä minä voin lähteä, että oikeastaan tässä ei tapahdu mitään muuta kuin se, että aikaista minun pääsyäni Herran luokse. Aikaista. Joku voi sanoa, että valtava katastrofia ja onnettomuus ja niin edelleen. Ja mitä hyvältä tapahtuu, niin mehän reagoimme niin kuin ihmiset reagoivat. Mutta elämä ei pääty tähän, niin kuin Billy Grahamin vaimo antoi määräyksen ennen kuolemaansa, että siinä hautakiveen on kirjoitettava jotakin tämän kaltaista, että
että rakennustyö on nyt päättynyt. Rakennustyö on päättynyt. Talo on valmis. Rakennustyö päättyy silloin, kun täältä me lähdemme. Halleluja. Kello on jo sen verran pitkälle mennyt, että minä vielä käytän, jos sallitte 5 minuuttia. Tuo Rämmön Jorma aikanaan sanoi, pidä sitten pitkiä puheita. Mutta hän kyllä sanoi sen siellä niissä lauantaiseuroissa, että mä en tiedä, miten ne kantaa nyt tähän hetkeen, mutta siitä huolimatta. Kyllä te pian kahville pääsette. Sinä valmistat minulle pöydän, se kävikin jo tuossa esille. Tai oikeastaan otetaan tuo vielä, sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Tuore öljy, halleluja. Herra puettaa taisteluvarustukseen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Mikä kokemus tämä Daavidin elämässä oli juuri tämän kaltainen. Ylitse vuotavuus. Kiitos Jumalalle. Tuo viimeinen jae. Sulla hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani. Ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Kun Paavali kirjoittaa Timoteukselle, hän sanoi, että jos viivyn, tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Ja myöskin hebrealaiskirjeessä Paavali kirjoittaa 10. luvussa, älkäämme jättäkö omaa seurakunnan kokoustamme, niin kuin muutami on tapana, vaan kehoittakaamme toisiamme sitä enemmän, kuta enemmän näette tuon päivän lähestyvän. Minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Luin 1776 painetusta Raamatusta tämän psalmin kohdan ja sen taltioin tähän, että ymmärrätte, kuinka ihanalla tavalla psalmin kirjoittaja kohottaa sydämensä ja mielensä, antaa aivan kuin Jumalalle tällaista suitsutusta, kiitosta, kiitosuhria. Yhtä minä Herralta anon, sitä minä pyydän, asuakseni Herran huoneessa kaiken elinaikani, että minä näkisin Herran kauniin Jumalan palveluksen ja hänen temppeliänsä etsisin. Autuaat ovat ne, jotka sinun huoneessasi asuvat. He kiittävät sinua iankaikkisesti. Herran huone. Sulaa hyvyys ja laupeus. Oli tapahtunut sitten mitä hyvänsä elämässä, niin tämä on todellisuutta. Sulaa hyvyys ja laupeus. Amen. Kiitetään Herraa. Minä vielä palvelen teidän ystävät tuolla huoneessa, jossa sitten voidaan rukoilla. Ei ole tarkoitus, että on mitään pitkää sielunhoidollista palvelua, mutta rukousta niiden asioiden kohdalla, mitä sinun sydämelläsi on vielä saatettavaksi Herran puoleen. Ja täytyy sanoa, että saa olla kiitollinen Jumalalle, kun on saanut aina palautetta joistakin tilaisuuksista, joissa ollaan Jaakobin kanssa oltu, muun muassa viimeisessä 4.3.2020, niin eräs sisko sanoi, että hän parani selkäsairaudesta sateet illassa. 6 vuotta sitten selkä vaurioitui Kirpputorilla raskasta vuodesohvaa nostaessaan. Joutui siirtymään 6 vuodeksi kassalle, käytti voimakkaita kipulääkkeitä, ei tullut esille, eikä kukaan kehoittanut mitään. Hän vain laittoi kätensä lonkan päälle ja parani heti. Teki junamatkan Turkuun. Ennen piti nousta usein ylös jaloittelemaan. Nyt ei mitään tämän kaltaista. Voisi lukea muutamia muitakin täältä. Ystävät ovat antaneet palautetta sitten. Ja se on niin kuin suuri rohkaisu monille, jotka tässäkin suhteessa niin odottavat, että Jumalan käsi parantavalla tavalla kohtaa. Herra, me ylistämme sinua, sinä hyvä paimena. Herra, saata meitä tähän henkeen, jossa koemme, että mitään ei puutu.
Kiitos siitä, että teet meistä entistä enemmän hengellisiä, jotka emme puntaroi elämäämme millään maallisilla asioilla ja niiden kautta tulevalla tällaisella aivan kuin olkoon nyt vaikka siunausta. Kiitos Herra, että tahdot nämä hengelliset asiat tehdä niin eläväksi meille, että joka päivä saisimme niiden kautta juuri sitä ravintoa, mitä Herra, sinä olet elämän päivin tarkoittanut loppuun saakka Jeesuksen nimessä. Aamen.